No niin, ei muuta kuin päivä. Viskimökki on lähtenyt road tripille ja olen saanut tänne viereeni Miko Heinilän ja voin nyt kertoa, että missä me ollaan. No joo, täällä ollaan Isossa Kyrössä, eli Kyrö-distillerin päämajassa. Katsotaan taas näkyykö täältä. Siellä näkyy osa ainakin Tislaamosta. Kyllä, ja takana olevassa rakennuksessa on vielä vähän enemmän. Mä oon tosiaan yksi perustajista ja Tämä on suuri kunnia. höpö. Mä vastaan myynnistä niin kuin Euroopan ja Afrikan osalta. Eli No niin. Tämä ei ole ihan itekseen tänne päsähtänyt tämä Tislaamo, sillä mennyt bussejakin. Kato. Ihmiset matkailee viskin perässä oikeesti. Just näin. Minkälainen historia tällä paikalla on? No, kyllähän sitä vähän ollaan askareltu. Jos ajatellaan pelkästään tätä rakennuksen historiaa, niin tuossa näkyy 1908, niin silloin on tähän rakennettu Kuninkaan kivestä, mikä nostettiin tuosta joesta, niin tällainen Isonkyrön osuusmeijeri. Ja siinä ruvettiin tekemään heti tosi hyvää edamjuustoa ja voita ja vietiin ihan maailmalle. Mutta 78 niin Valio pyysi, että täällä kehitetään suurenlainen kermajuusto. Siitä tuli aivan ok, siitä tuli Oltermanni. Se on tutun näköinen muisto. Kyllä. Tämä julkisivu. 2008 lopetettiin sitten täällä lopulta juuston valmistus. Joo. Ja ajattelen, että 100 vuotta tämä kerkesi olemaan sellainen vähän niin kuin Isonkyrön sydän. Kyllä. Eli 50 henkeä oli parhaimmillaan töissä täällä näin ja kaikki toi maitonsa tänne ja osti maitotuotteensa. Kaikki loppuu ja jokainen rakennus myytiin eriksensä eri omistajille ja käytännössä Isonkyrön sydän särky. Ja 5 vuotta oli sitten tosi hiljasta ja sitten 5 poikaa tuli katteleen tänne, että tämä on kivan näköinen mökki muuten. Kyllä. Tästä voisi tehdä vaikka viskimökki. Esimerkiksi. Mutta minä kuulen tässä niinku selkeästi myös tämmöisen paikallisen yrittäjyyden historian jotenkin renesanssin. Tästä on myös varmaan kehkeytynyt myös uudella tavalla jonkunlainen kyläkeskus. No joo, tuntuu siltä, että ollaan saatu uutta virtaa. No ehdottomasti. Ja on ollut kiva, mitenkä porukka on ottanut tästä ympäriltä meitä niin kuin vastaan. Siellä oli Oltermanni toisella puolella ja nyt on sitten tämmönen tällä puolella. Täällä on vähän toisen näköistä, joo. Vähän niin kuin alussa ajateltiin, että Tislaamo on vasta Tislaamo kuin isolla nimi kyljessä. Kyllä, valkoisessa seinässä ja mustilla isoilla kirjaimilla. Homma lähtee 10.5.2012, kun meitä on poikaporukka saunomassa ja siellä Lipiäisen Miika pitää meille viskitastingia ja Rittenhouse Rye taisi olla pullona, kun maistettiin ekaa kertaa ruisviskiä ja siitähän porukka innostui, että tämä on muuten älyttömän hyvää, että miksei tätä saa Suomesta ja miksei kukaan tee tätä Suomessa, kun nimenomaan ruisviskin pitäisi olla suomalaista. Suomalaiset käyttää 9 kertaa enemmän ruista verrattuna eurooppalaiseen keskiarvoon ja ruisleipä on meidän kansallisruoka, niin ehdottomasti. Joku siinä niin kuin mätsäisi. Jonkunhan se täytyisi tehdä ja jos me tehtäisiin, niin koska ruis on rye englanniksi, suomalaisen ruisviskin nimi pitää olla Rai, josta voi tulla erilaisia mieleyhtymää. Kyllä. Ja hetken aikaa leikittiin ajatuksella ja todettiin, että niin, mutta se tynnyröiti, että kestää vähintään 3 vuotta. Olisi kiva syödä. Niin. Tehdäänkö suomalaista giniä? Mikko oli, käy, mutta sen nimi pitää olla Chin. Mä sanoin, että mä oon maatilalta, että mä tiedän mitä ruistonni voisi maksaa ja tiedän sille paikan. Alun perin ajattelin sitten sitä kotitilaa 10 kilsan päässä ja tosta kun katteli aikaansa niin olohuoneen ja keittiön ja takkahuoneen, pesuhuoneen ikkunoista, niin tuli sitten mieleen käydä katsomassa tässä niin kuin ihan joen toisella puolella. Niin siis se on ihan tuossa. Se on toi. Jonka sattumoisin ostin vuonna 2010 ja 2016 vasta sain ymmärtää sen, että meijerin ensimmäinen isännöitsijä on rakentanut tuon 1920. Kyllä, historian siivet havisee. Ai että. Kaikella on tarkoitus näköjään. Näköjään. Mutta siitä ideasta sitten lähdettiin polkemaan hommaa käyntiin ja pari kuukautta myöhemmin perustettiin Rai Oy. Ja siitä sitten 10.5.2013 niin oltiin tekemästä ensimmäistä koetislausta tuolla Beer Huntersissa. Mutta toki sitä ennen piti olla mäski valmiina ja meillä ei ollut paikkaa missä tehdä, niin onneksi Kalle vanhemmilla oli omakotitalo tuolla Espoossa ja mikä oli parasta, niin ne vanhemmat oli eteläreissulla sen viikon, niin siellä sitten tehtiin mäskit ja no ihan hyvä, Espoossa on mäskit, mutta piti olla Porissa tislaamassa, niin onneksi Koskisen Mikon vanhemmilla oli auto ja traileri, niin ne lähti mukaan ja vanhemmat jäi kotiin, mutta jotain katosi pihasta ja tislailtiin sitten siellä Porissa ja ajeltiin tänne Isonkyrön mökille ja maistettiin ekaa kertaa aika hyvää, siis se new make, ei vielä kypsytetty. Kyllä. Tää on ihan niin kuin sun myötäistä, mutta tietääkö kukaan miltä tämä pitäisi maistua? Kertoo siitä
ymmärryksen tasosta, mikä meillä oli alhainen. Ja siitä sitten kun ei itse tiedetty, niin piti mennä kyselemään itseä fiksummilta. Ja Niin. Miika oli lähes tonne Lontoon whisky showhun ja siellähän niin kuin, että jos ostat sen vähän toistasataa puntaa maksavan tiketin, niin sitten saat maistella aika paljon viskiä, vähän toistasataa päivän aikana. No Miika pääsi Lontooihin ilman pulloa, mä satuin olemaan Lontoossa pullon kanssa, me aloitettiin lestiheitto siellä Lontoon kadulla ja onneksi Miika sai pullon sisään. Ja, No, ja löytyy sieltä asiantuntemusta sitten. no joo, yksi mikä maistui oli Buffalo Tracy Mustard Blender. I love this stuff. You guys are gonna come up with this to the markets in 2 years. I need to up my game. Mä olin silleen, että okei, mitähän sitten? Kun ei tiedetty paremmasta, niin ei muuta kuin Excelin ääreen, että tehdäänkö tätä huvikseen vai tosissaan. Ja päätettiin sitten tehdä tosissaan. Hyvä, että päätitte. Ollaan tultu tämmöiseen höyrysaunaan. Kertois mikä paikka tämä on. No täällä on meidän vanhempaa viskitislaamoa ja täällä on niinku kaikki lähtenyt liikkeelle. Eli tämä halli on ollut meidän ensimmäinen tislaamo. Katsotaan tästä näkyykö. Mä tuun toiseen. Siellä näkyy, peräisenä näkyy siellä. Joo, se on tuollainen 104 tila ja siellä on meillä ollut alun perin niin yksi tislauspannu, joka oli vähän pienempi kuin noista kumpikaan ja 3 tällaista itä-saksalaista käymisastiaa. Ja sitten kuumavesitankki ja sillä ollaan lähdetty liikkeelle. Sitten meillä oli tuossa toisella puolella niin toi mallasvarasto. Eli tossa noin, niin sinne on tullut maalta 750 kiloisissa säkeissä. Tuon seinän takana tuolla yläkerrassa, niin siellä on 86 neliötä. Ja se 86 neliötä toimi meidän toimistona, laboratoriona, pullottamona ja tynnyrivarastona. Okei. Että tämä oli sellainen hyvin kompakti. Kyllä. Siinä voi puhua jo pientislaamosta Kyllä. siinä vaiheessa. Siellä on Miko Heinillä säkkien keskellä. Mitä sieltä löytyy? No nyt on Katajan Mariaa. Noniin, tuoksusta päätellen ainakin. Kyllä joo, näistä tehdään meidän ginejä. Että silloin kun tätä mallasvarastoa alkuperäiseen käyttötarkoitukseen käytetty, niin tuolta takaa tuli ovesta 750 kiloisia niitä ruismallassäkkejä, eli konekreissiin tällä hissillä ylös ja sitten alle valmistettiin tällainen, niin kuin siinä näkyy KDC, niin Kyrö Distillery Company designia, niin Käsityöläisammatti. just näin. Niin. Avattiin säkin pohjaa ja tosta noin niin maltaattava laari ja siihen kiinni täältä putkia vasaramylly jauhamaan, niin se imi rukiin ja jauho sen ihan jauhoksi ja sitten tonne siiloon niin yhteen erään mitä tarvittiin, niin oli 650 kiloa. Ja siitä lähdettiin sitten se viskin valmistus. Ja tässähän nyt jo erotaan aika paljon ohrapohjaisesta viskistä, eli jo jauhin vaiheessa, kun ohralla on kuori, niin se yleensä vaan liiskataan, eli se painetaan se jyvä auki ja sitten mäskäyksessä otetaan sieltä sokerit tai siinä vaiheessa tärkkelystä, mutta myöhemmin sokereina, niin jatketaan sen sokeriveden kanssa. Rukissa jo kuorta, joten se jauhetaan ihan jauhoksi. Ihan jos kotua katsoo vehnäjauhopussiin, niin se on suurin piirtein saman näköistä. Ja siitä me tehdään sitten sitä ruispuuroa, mikä käytetään. Täällä näin niin homma jatkuu, eli se jauhettu mallas niin tulee tänne mäskäysastiaan. Täällä on reilu 2000 litraa lämmintä vettä 64 asteesta ja siihen sitten jauhot päälle. Ja mitä siellä tapahtuu, niin siellähän se ensyymit jatkaa hommiansa ja tärkkelys loppukin muutetaan sokereiksi. Ja sitten kun se on valmis, niin se jäähdytetään ja laitetaan tuonne käymisastiaan ja pistetään hiivat mukaan ja hiiva ottaa sitten sen sokerin ja pieniin se alkoholiksi, hiilidioksidiksi ja lämmöksi. Ja tässä on sitten taas eroavaisuus, eli siinä missä tosiaan ohrapohjaiset niin tehdään sillä sokerivedellä ja sitä lähdetään käyttämään, niin meillähän tuli se ruispuuro, millä tehdään. Mutta sitten yleensä niin käymisastiat ei ole lämpötilakontrolloitua toisin kuin meillä. Eli tästäkin näkyy parista astiasta lämpötiloja. Ja me tuolla Kyrön jokivesi ei tule suoraan noihin astioihin, mutta siis sillä jäähdytetään sitten, varsinkin tuolla meidän isolla puolella, niin tankit niin, että se käymislämpötila pysyy stabiilina ja vähän viileämpänä. Seuraava ero tulee käymisajasta, eli yleensä viskitislaamoissa on 2-3 päivää se käymisaika. Ja meillä se on 6 päivää. Niin kun on se alkoholi saatu käytettyä 2-3 päivää, niin sen jälkeen alkaa sellainen maitohappo käyminen, joka luo estereitä ja ne esterit tislaamalla saadaan hedelmäisempiä aromeja. Eli sen takia jälleen
tehdään tehottomammin, mutta laadun takia. Tänne näin pumpataan ensimmäisenä 3000 litraa sitä 10% ruispuurua ja lähdetään lämmittelemään. Eli tislaushan toimii sillä lailla, että eri kiehumispisteiden mukaan niin lähtee sitten haihtumaan tai höyrystymään ja sitten tiivistetään nesteeksi. Ja tässä tapahtuu just niin, että ekana lähtee metanoli tuolla putkeen pitkin höyrystymään tai eka tuonne huppuun jatkaa putkeen pitkin tänne jäähdyttimään ja jäähdytin tiivistää sen nesteeksi. Ja heti perässä tulee väkevimmät alkoholit ja alkoholiprosentti hiljalleen laskee. Ja siinä vaiheessa kun täällä ollaan siellä 4% kieppeillä, niin tiedetään, että paljon tuolla ei enää ole alkoholia. Puuro on ehtynyt. Tässä lähtee tuosta karjatiloille sitten rehuksi. Siinä pysyy kylän maajusitkin tyytyväisenä. Just näin. Ja sitten jos ollaan oltu turhaan hätäisiä, niin varmaan ne lehmät. Ne lypsää dairy creamia sitten suoraan. Tislauksen jälkeen on niin 28% karkeaa tislettä eli low winesia. Noin suurin piirtein 28 pinnasta. No sehän on vielä hyvin öljyistä eikä kovin kivaa. Niin täältä lähdetään sitten toiseen rundiin ja lähdetään taas tislaamaan. Ja aluksi tulee ne metanolit ja väkevimmät alkoholit ja ne otetaan kaikki tonne tankkiin, joka on tuossa jäähdyttimen alapuolella. Ja sitten kun alkoholiprosentti on laskenut tuonne 78 suurin piirtein, niin siellä otetaan yläkappi, eli sieltä kun korkeimmat on niitä päitä, sitten rupeaa tulemaan sydän 78-60, meillä on aika laaja kappi, eli leikkaus. Ja 60 sitten niin maun mukaan niin tehdään leikkaus taas ja hännät tulee tänne samaan astiaan. Ja päät ja hännät lähtee seuraavaan tislauskierrokseen sen karkeatisleen kanssa, eli mikään ei mene hukkaan jälleen ja me saadaan sillä edellisen päillä ja hännillä tasapainotettua aina sitä makua. Sitten meillä on vielä sekin etu täällä, että isossa kirjossa on oma pohjavesi, mikä tulee suoraan hannasta. No niin. Hirveän kätevää. Sehän on yksi tärkeimmistä raaka-aineista varmaan tässä. Just näin. Ja se on niin hyvä, että meidän ei tarvitse tehdä sille muuta, kun meillä on sellainen suoratus sille, että jos putkesta sattuisi tulemaan jotakin, niin jotakin ruostejäämiä tai muita, niin ne jää siihen kiinni. Täytyy kyllä näin tässä, kun tätä on kuunnellut tässä hetken, niin se mitä puhuit tuolla takapihalla siitä, että 5 jätkää miettii, että mitäs tässä tehtäisiin tai tehdäänkö, niin olette te jotain oppinut. Onneksi on ollut oppivainen eläin, että jotakin ainakin jäänyt vähän korvan taakse. Nyt me ollaan täällä meijerin vanhassa jäävarastossa, mikä silloin vanhaan aikaan, kun ei ollut jäähdytyslaitteita, niin tuosta joista haettiin tämä varasto täyteen jäätä ja vähän saunapurua sekaan. Ja sen takia täällä on nämä seinäkin tuollaisia kaltevia. Eli se pakannusta jäätä yhteen, että se ei lähde sulamaan ja seinien paksuus toista metriä, niin edistänyt hyvin. Täällä meillä on muutamia asiakastynnyreitä, meiltä saa ostaa näitä viskitynnyreitä, niin tällaisia 60 litraisia ja muutamia 30 litraisiakin on. Niin. Tynnyrien suhteen, niin siellä käytännössä on 3 prosessia, mitkä muodostaa 60-80% viskin mausta ja tuoksusta ja värin kokonaansa. Eli mehän laitetaan sinne tynnyriin, niin kuin kaikki tislaamat, niin single malt pontikkaan. Ja siitä se sitten lähtee putsaantumaan ja saamaan väriä ja makua sieltä tynnyristä. Ja käytännössä se muodostaa 3 prosessia. Eli ensimmäisenä on se, että useimmiten se lauta on poltettu sisältä, eli siinä on pieni hiilikerros. Ja kun me laitetaan sitä single malt pontikkaan, niin suuri osa niistä epäpuhtauksista luo sitä viskin makua, mutta osasta halutaan eroon. Ja se hiilikerros siellä vähän putsailee niitä. No toinen vaihe on sitten se, että kun tämä on paahdettu, niin se avaa näitä huokosia ja sitten se neste menee tänne puuhun ja imee täältä sitä tammen öljyä. Ja tässäkin näkee, niin se on käynyt tuossa puolessa välissä puuta jo. Tämä on vanha lauta, mikä on kiertänyt useamman kerran. Mutta sieltä tammen puusta tulee aika paljon se väri, mutta sitten makua hyvinkin paljon. Jos laittaisi esimerkiksi koivulautaa, niin me ollaan nimittäin testattu silloin alkuvaiheessa. Todettiin, että se koivusta tuli sellainen tinnerimaku siihen. Sehän ei ole miellyttävä. Tai jollekin voi olla. Mistä sitä tietää? No tulee täällä harrastajat, jotka on mieltynyt siihen makuun, niin niillä se ostovoima voi olla vähän rajoittunut. hyvin hienotunteinen vastaus tinnerin ystäville. Se sitten 3 on tavallaan toi oksidointi, eli tämä orgaanista ainetta, niin se ilma menee tänne tynnyriin ja sitten se hapettaa, eli oksidoi sitä nestettä ja se pyöristää sitä makuprofiilia. Mennään vähän niin kuin kuvaajalle. Tehdään tällainen, jos ajattelee, että mustapäin lähtisi vuodet vierimään ja
tavara laitetaan tynnyriin, niin täällä on tislen profiili ja täällä on tynnyrin profiili. Eli päivänä numero 1, niin se maistuu vaan tisleeltä ja se tynnyrin vaikutus ei ole vielä ottanut voimaansa. Ja sitten kun vuodet vierii, niin se tynnyrin profiili kasvaa ja kehittyy siellä ja sitten ne kohtaa tuossa, kun ne on parhaimmillaan. Ja jos sä otat sen nesteen turhaan ajoissa pois, niin se maistuu vähän raaalta, ehkä pistävältä, ehkä sellaiselta nyymeikiltä, siis sellaista pontikkamaiselta. Ja jos sä otat sen liian myöhään pois, niin se maistuu vaan muuta. Ja se ylidominoi sitä nesteen profiilia. Eli sitten, että minkälainen tynnyri ja minkälainen neste on ollut käytössä, niin se määrittää se, että montako vuotta siihen menee, että se on parhaimmillaan. Usein ohrapohjaisissa viskeissä siellä on vähemmän makeutta, siellä on ehkä jonkun verran sellaista, se on vähän ohuempi, ehkä joskus se tisle, ja sitten siellä on sellaista pienpistävyyttä. Ja varsinkin se jälkimmäinen niin vaatii aika paljon sitä oksidaatiota, eli sitä ilman kanssa tekemistä. Se on hitain prosessi. Ruistisle on valmiiksi, varsinkin tällainen 100% mallasruistisle, mikä ymmärrettiin vasta jälkeenpäin, kun oltiin se päätös tehty, että se on kallia ja hankali tapa tehdä viskiä. Mutta ajattelin, jos me taas tiedettiin jostain. Ai että, mitä tehtäisiin nyt? Se ruistisle, niin se on valmiiksi makea, pyöreä, pehmeä. Eli se ei vaadi niin pitkää oksidaatiota. Ja se oli se pisin prosessi. Mutta sitten taas tavallaan se on hyvin voimakas, vahva runkoinen se niin ruistislen profiili. Niin se kestää vahvoja tynnyreitä. Uutta tammea ja vähän käytettyä tammea, mistä tulee paljon nopeasti se puun vaikutus myöskin. Eli siinä kohtaa niin me osutaankin sinne 3-7 vuoteen akselilla. Kyllä. Se. Meidän viskit on parhaita. Eli kypsytysaika on lyhyempi. Kyllä joo. Eli teiltä ei ole tulossa ainakaan ihan heti 20-vuotiaista kyröviskiä. Katsotaan mitä keksitään, mutta sanotaan, että me ollaan oltu ensimmäiset vuodet niin PA, että me ollaan pistetty ihan kaikki pulloihin, mitä me ollaan tislattu. Kyllä. No nyt tultiin tänne Gini-saliin, eli täällä on se meidän ensimmäinen tislain, 250 litrainen ja tällä tehdään meidän kaikki Gini. Pois lukien pikkasen, mitä tehdään tuohon pinkkiin tuossa toisella puolella. Mutta onko tässä niinku ollut vähän tämmöinen, kun viskitislaamo jos aloittaa, niin pitää lähteä tästä Ginistä, että saa sitä myyntiä tosiaankin. Niin miten se on, kun se lähti teille niin hurjan kovaan laukkaan silloin, niin miten se niinku vaikutti sitten silloin siihen teidän viskin tekkoon? No, aika vähin jäi se viskin tekeminen, niin. Mutta sitten piti keskittyä, jotta meillähän niin koko homma, niin se on aika vaiheissa mennyt, jotta silloin kun me lähdettiin tätä hommaa pistää jalalleen, niin eihän mitään rahoitusinstrumentteja ollut silloin 2013. Niin käytännössä me hetket pistettiin omat rahat kiinni. Eli mä otin tällä omaa taloani vastaan lainaa ja Koskisen Mikolla ei ollut omaa taloa, niin se otti vanhempiensa taloa vastaan lainaa. Ja Valkoisen Kallen vanhemmat niin otti remonttilainaa, mutta ei kertonut pankissa, että nyt ei remontoida Espoolasta omakotitaloa, vaan Iso-Kyröläistä meijeriä. Sitten kun meillä oli kaikki rahulit yhdessä kasassa, niin me todettiin, että pojat, tämä ei riitä. Ja pankinjohtaja juttu sille sitten hyvin nöyränä poikana, että me haluttaisiin tehdä viinaa. Ja saisiko rahanaa sitten tätä vastaan, mitä me ollaan pistetty siihen firmaan jo. Ja sitten löytyi yksi pankinjohtaja, joka uskoo meihin. En ole viittinyt kysyä jälkeenpäin, että oliko oma harrastuneisuus, mutta siinä kohtaa kun rahaa sai, niin oli hyvä juttu. Tislaamo saatiin valmiiksi, ensimmäinen pätkä, mitä katsottiin, niin oli 11.4.2014. Ja sen loppuvuoden aikana myytiin 4800 pulloa ja muutamia tynnyreitä tynnyriomistajille. Ja oltiin köyhiä kuin kirkonrota. Silloin keväällä, kun Mikko oli sitten kehittämässä Kallen kanssa Napuen reseptiikkaa, heillä oli pitkä ymmärrys tästä tuotekehityksestä, eli käytännössä Google How to Make Gin. Ja Mikko maksettiin silloin se 1,5 kuukautta ihan loppuvuodesta pari kuukautta. Ja hänen kokonaisansionsa vuodella 2014 oli alle 8 tonnia bruttona. Asui kaverissa keittiön lattialla Helsingissä. Se kertoo siitä, että minkälaista viskibisneksen aloittaminen ehkä on. Sehän on bisneksenä aivan niin kuin, alkuvaiheessa varsinkin. Siinä on vaan menoja. Just näin. Joo, kyllä moni on sanonut, että haluatko tislaamoa, että jos haluat tehdä tislaamolla suuren omaisuuden, pienen omaisuuden, niin kannattaa aloittaa isosta. Ei mitään, me selvittiin siitä ja päästiin vuoteen 2015 ja tammikuussa Mika sanoi, että
okei, ei riitä, että myydään 4800 pulloa niin kuin edellisenä vuonna, vaan meidän pitää myydä 23 500 pulloa, mikä tarkoittaa käytännössä 5-kertainen myynti. Se ei ole normaali projisio sillä lailla niin myynnin Kyllä, ennustamiseen. joo, kyllä. Ja vähän ainakin itseä hikoiluttiin. Ei mitään, aloitettiin vientikin sitten tonne Britteihin ja Japaniin. Ja heinäkuussa Miika oli hyvin ansaitulla 3 päivän kesälomalla pyöräilemässä tuolla Virossa. Ja tosiaan vastasi puhelimeen, että täällä on International Wine and Spirits Competition, maailman vanhin arvostettu alkoholialan kilpailu. Heillä on ensimmäistä kertaa tällainen Gin and Tonic-sarja täällä. Ei ole ikinä kuullutkaan teidän lafkasta, mutta nyt on käynyt niin, että Napue voitti sen kisan ja meidän Dark Gin sai kultaa, että onneksi olkoon, että viikon päästä tämä julkistetaan. Me oltiin vaan niin, että mitähän tästä sitten, jotta... En tiedä, mutta kuulostaa hyvältä. No niin, nyt pistikää stokkia tänne, että napuita pitää olla valmiina. Tehtiin 3000 pulloa tänne ja se oli siis sen verran, mitä meidän Suomen jakelija myi 1,5 kuukauden aikana yleensä. Ja Suomessa alkoholia ei saa markkinoida, mutta tämä oli kilpailun voitto. Siitä sai lehden kirjoittaa, koska se oli uutinen. Ja ensimmäinen kirjoitti, toinen kirjoitti, kolmas kirjoitti. Yhtäkkiä tuntui, että se oli joka paikassa. Ja meidän jakelija soittaa, että onko teillä pulloa? Me 3000 pulloa, here you go. Ja me oltiin juhlimassa. Vitsi, kun oli siistiä. 2 päivää myöhemmin, kun soittaa uudestaan, se kysyy lisää. Niin oltiin vähän, että oho, mitä sitä seuraavaksi? Ja sitten alkoi sellainen ramppa kalekattaa, että ei, meillä loppuu etiketit, pullot, kaikki kortit ja kyllä. miestyövoima, naistyövoima, kaikki. Ja oltiin niinku aivan pinteessä, joka ei ollut väliä kuinka pitkää päivää tekee, niin perjantaina saldo on 0. 2014 vuonna silloin, kun myytiin se 4800 pulloa, 2015 vuoden ensimmäisen puolen vuoden aikana myytiin noin 10 000 pulloa, koko vuoden aikana myytiin muutamaa pulloa vaille 100 000 pulloa. Ja 2016 mäkin lopetin hommat Wärtsilässä ja tulin tekemään näitä laajennuksia, eli vastasin sitten niin tämän Gini Islamo laajennuksen tai Whisky Islamo. Toki Kalle tekniikasta, mutta näistä seinistä ja muusta niin, ja pullottamo tehtiin silloin. Ja 2016 myytiinkin sitten 350 000 pulloa. No niin, kyllä riskinotto siinä kannatti. Tällä kertaa kävi näin. No niin, ja lähtiin tilasta, eli tänne tuodaan sitten tynnyreitä, mitkä lähtee pullotukseen seuraavaksi. Ja... Hyökö ovat siinä jonossa nyt? Joo. Ne on niin köyhän talon porsa. Ja nostetaan tänne näin, tyhjitään ja käännetään ja täällä menee pari suodattimen läpi ja sitten pumpataan tankkiin tai sitten voidaan pumpata suoraan siitä tynnyristäkin. Ja eka tuohon blending tankkiin ja siellä laimennetaan oikeaan prosenttiin ja sitten meillä on pari isompaa tankkia tuolla päin sitten jätetään tohon noin, jos tarve vaatii. Täällä on sitten tää pullottamoa, eli täällä pullotetaan kaikki meidän riskit ja tinit. Täällä on Ansku. Ei. Terve! Työn touhussa. Tultiin häiritsemään. Maailmalle paljon juotavaa. No niin, hyvä. Ja ihmisiä, mikä on hyvä meille. Mikäs tämä erä lähtee? Tää kuule lähtee VDF:lle. Okei. Eli tuonne Helsinki-Vantaalle. Täällä on sitten tää meidän ensimmäinen pullotuslinjasto. eli tällä lähdettiin liikkeelle. 4 pulloa kerralla pysty Juu, jos tärräyttämään, Kyllä, jos oikein kova kaveri oli. just näin, ranteihin kestää, niin siitä vaan. Ja homma lähtee sillä liikkeelle, että tänne näin pullon tähän paikoilleen, se täyttää siinä kaulaa myöten ja sitten seuraava kaveri laittaa korkin kiinni ja sitten tosta noin niin etiketöintiä, eli tämä on Design by Kalle Valkonen, niin meidän etiketöintilaite. Ja tuolla on tuollainen nuppi ja täällä on tuollainen holkki ja ne kun laitetaan paikoilleensa, niin sitten näkee mitä myöten omin pikkukätösin liimataan etiketti siinä. Siellähän on maalarin teippi rajat valmiina. Kyllä joo, ja tuossa vielä, jos haluaa mustalta katsoa, niin näkyy sitten noikin. Ja niin sitten on vielä se sinetöinti, eli tämä muovinen strappi siinä, niin se laitettiin silloin tohon noin ja sellaisella kolvilla, niin 3 sekuntia, jos on 2, niin se sulla kunnolla, jos 4, niin se palaa vähän molemmissa tapauksissa, pitää irti ja aloittaa uudestaan. Ja sitten ruvettiin paketoimaan vasten laatikkoihin, että tämä on ollut se pragmaattinen toimintatapa myös silloin, kun me ollaan voitettu sen apue. Aivan, kyllä. Sanotaanko, että on siinä ollut vähän ranteet rasvattaa. Äänestä päätellen, niin se on vähän kasvanut tuosta tämä pullotuslinjasto. Onneksi, josta nyt on vähän ergonomisempaa, ehkä vähän sitten saadaan isompaakin volyymia. Tällä niin parhaana päivänä
oli kyllä varmaan aika pitkää päivää, mutta noin 1000 puuvaa on mennyt tostakin läpi. No kyllä siinä on ranteet ollut kovilla. 2018 me tuotettiin jo siellä alakerrassa niin saman verran viskitislettä, mitä Alko myi silloin mallasviskikategoriaan. Ruisviskimyyntihän on niinku vähän pienempi siitä. Me tiedettiin, että nyt on jo aika paljon sieltä ylituotantoa ajatellen vaan Suomen markkinaan. Mutta sitten, että oltaisiko jääty siihen ja nauttimaan tilanteesta, todettiin, että se voisi olla vähän tylsää. Uudelleen investointirundi ja sitten meillä oli mahdollisuus ostaa näitä rakennuksia tästä ympäriltä, eli yhdistää takaisin se Isonkyrön sydän. Se mistä lähdettiin tuolta. Just näin. Ja sitten kun me tiedettiin, että me tuotetaan jo aika paljon viskiä, niin mikä on seuraava looginen steppi, niin tehdään isompi viskitislaamo. Eli tämä uusi mylly tähän. Tuossa seinän takana ulkopuolella on pari siiloa ja ne vetää yhteensä 120 tonnia ruismallasta. Ja siellähän se jauhii säiliö erä, tai mitä jauhettiin kerralla, oli 650 kiloa. Tällä puolella se on 2,5 tonnia. Mistä se ruis, se menee sinne Viking Maltille mallastettavaksi, mutta mistä se on kotoisin? Se on suomalaista aina, mutta sitten vähän vuodesta riippuen, että mistä päin Suomeen. Meillä on tässäkin ympärillä 3 viljelijää, mitkä tuottaa sitten Viking Maltille. Siinä on mäskäysastia, eli Isonkyrön isoin puurokattila. Kyllä joo. Eli kyllä tuolla muutamalla jo puuron keittää. Se on 13 000 litraa, että kun se vanha oli 3000 litraa, niin täällä on 8 käännöstankkia ja kaikkien 12 000 litraa. Eli käytännössä se vanhan puolen parhaimmillaan käynniskapasiteetti mahtuu 1,5 näistä. Tässä on vähän sitä raaka-ainetta, eli siinä on suomalaista ruismallasta. Siitä voi ottaa vaikka maistiaiset Se on aika sellaista maukasta. On. Siis yllättävän maukasta. Hurjan hyvä. Ja tästä näin, niin sitten sama tavara jauhettuna. Miten se maku muuttuu? Aamupuuro tässä samalla. Kyllä. Oho, siihen tulee myös joku tommonen pieni kirpeyskin tuohon. Joo. Semmonen kiva. Mulle on usein sattunut niin, että siitä tulee vähän niin kuin makeampi. Joo. Ja siis semmonen niin kuin, varmaan se myös levittäytyy paljon helpommin tuonne suuhun. Just näin. Jotenkin laveammalle alueelle. Tää riihisavu eli wood smoke ja sitten toi peat smoke. Ja tää riihisavu, niin tämähän perustuu suomalaiseen maataloushistoriaan. Siitä voit taas koittaa vaikka maistaa. Siis käytännössä kun on eka otettu viljat tuolta pelloilta ja sitten se on pitänyt kuivata, että se kestää talven varastoinnin, että se tarvitsee mätänemään. Niin ne on viety riiheen toiseen kerrokseen. Ekas kerroksessa on poltettu useimmiten leppää. Savu on kuivannut sen sitten siellä toisessa kerroksessa. Kyllä. Ja samalla siihen tulee se leppäsavuaromi. Siis tämä on kyllä hurja. Tässä nyt on nämä yksi, mutta niin kuin, mulla oli 2 tämmöistä jyvää tässä kämmenellä, niin ihan tämmönen tosi nokinen tuoksu. Siis tosi vaan. Nythän se suomalainen ruismallastuksen jälkeen menee vielä tuonne Itä-Suomeen niin savustettavaksi 84 tunniksi. Mutta sitten me saadaan taas ainutlaatuista viskiä, mitä kukaan muu ei tee maailman sivu. Ehdottomasti. Siis tuo on kyllä savuisesta viskistä tulee aina turvesavu vaan, mutta sitten tuo, että sitä on jollain, mikä on meille myös aika kulttuurisestikin, niin kuin ruokaa savustetaan paljon, kalaa savustetaan leppäsavulla, että se on myös niin kuin, tai lihoja palvataan tai jotain tämmöistä. Niin. Toihan toimii niin kuin esimerkiksi, jos grillailee. Joo. Niin tuossa on samantyyppisiä aromeja. Se on, niin on. Pohjoismaiseen makuun niin tunnistettava sellainen, että ehdottomasti. Toi toimii tosi hyvin. Meillä on vielä toi peat smoke. Kyllä. Tämähän eroaa nyt sitten skottipiitistä, eli turpeesta sitten siitä, että Skotlannissahan se turve on vähän niin kuin jatkuvassa interaktiossa meren kanssa, vaikka suoraan meriyhteyttä ei olisikaan, mutta se vähän suolaa, mikä sinne tulee, niin antaa omansa. Ja usein vanhaa meren pohjaa varmasti, esimerkiksi Aillalla. Just näin. No. Eli sinne tulee sitä mineraalisuutta, suolaisuutta ja silloin kun sä poltat sitä, niin sehän saattaa antaa sellaisia aromeja, että siellä on vähän sitä terävyyttä, sellaista mineraalia ja muuta. No mitä meillä Suomessa on? Makean veden turvetta. Eli se ei anna sitä terävyyttä, meillä on kuiva savustus vielä sitten päälle. Niin sieltä tulee sitä erilaista pehmeyttä siihen savuun, mutta myöskin meillä on sitten suopursua, meillä on mäntyä, meillä on tosi aromaattisia kasveja siellä suolla. Lakkoja, karpaloita, just näin. Kaikenlaista.
kokeillaan tuolta nuuskasta. Onpa miellyttävä. Siinä on paljon aromikkuutta. Joo, Hmm. just näin. Eli sieltä tulee sitten esille se tavallaan se aromikkuus, yrttisyys. Joo. Jos haluat vielä maistaa, niin No, ehdottomasti. toi makeus ja pehmeys sitä ruisviskistä, mutta sitten siihen tulee se makea, pehmeä, pyöreä savu, mutta myöskin hyvin aromikas. Ehdottomasti. Tuo leppäsavukin tosi luonteva pari tolle, niin kuin nyt kun näitä maistelee tässä, mutta tuokin on todella jotenkin, tai tulee semmoinen, että no kyllähän nämä yhteen kuuluu, niin kuin semmoinen, että eihän tässä ole mitään ongelmaa. Mutta ei pelkästään skotlantilaisessa savustusperinteessä, vaan kyllä siinä ollaan myös suomalaisessakin savustusperinteessä tuo. Kyllä, ennen kaikkea. Meillä on ollut vähän periaatteena, että tehdään asiat usein vähän hankalamman kautta, mutta vähän eri lailla kuin muut. Täysmallas ruisviski on aika harvinainen. Yleensä ruisviskit tuolla Jenkeissä, niin ne on 51-pinnasia tai vähän enemmän. Se on jyvästä tehty, ei mallastetusta rukiista. Sekin vielä, kyllä. Joo, eli säästetään kustannuksia. Sitten siellä on mallastettua ohraa, maissia, vehnää, jolla saadaan profiilia helpommaksi ja kustannuksia. Kyllä, eli sitä mäskin reseptiä muutellaan pienillä suurilla asioilla. Seuraava vaihe on se käyminen, missä tuli se ero, eli meillä se käymisaika on vähän erilainen, eli ei 2 päivää, vaan meillä on se 6 päivää. Ja sitten vielä tislauksessa tulee ero. Ei kaikki jenkkirukit, mutta ainakin isot volyymit, mitä valmistetaan, niin ne tislataan kolonnilla. Eli se on paljon tehokkaampaa, mutta samalla siitä tisleistä tulee ohuempaa, vähemmän öljyistä. Niin Kyllä. Me yhdistetään käytännössä jenkki-historiaa tehdä viskiä ja skotti-historiaa tehdä viskiä. Ja sitten siitä tulee suomalaista viskiä. Väittäisin ainakin, että kun olen itse maistellut ruisviskejä ja sitten ehkä oman niin kuin viskiharrastuneisuuden alkutaipaleelle Kyrön viskit tuli, niin ne alkoi mulle myös aika paljon määrittämään ruisviskejä. Aivan. Et sekin niin kuin on jännä, että silleen sitten jos maistaa jotain niin kuin jenkkiruista, missä vaikka mäskireseptissä on paljon muutakin, niin sitten on, että onko tämä niin kuin ruisviski, mitä tässä niin kuin on, että tämä ei niin kuin maistu yhtään samalle, että se on myös tosi tunnistettava se. Joo, mehän oltiin aluksi aivan kauhuissamme, että okei, meidän viski maistuu täysin erilaiselle kuin oikeastaan mikään muu markkinalla. Että miten me saadaan tämä niinku myytyä. Ja nyt kun whiskyleikit on Skotlannissa ja on Irlannissa, on Jenkeissä. Jenkeissä bourbon tynnyri maksaa siis sisältöinen sama, mitä se tynnyri maksaisi tyhjänä. Niin monella paikkaa on se ongelma, että nyt sitä samankaltaista tavaraa aika paljon. Ja nyt kun meillä on tämä omanlainen tavara, Kyllä. niin tämähän on, ei ole kilpailua sille kohtaa. Täältä sitten niin meillä on siellä vanhalla puolella 1500 litrainen ja 3000 litrainen pannu. Täällä meillä on sitten 9000 ja 7000 litrainen pannu. Eli siinäkin on vähän skaalaa tullut. Tää on ilmeisesti nyt Suomessa sitten niin suuri viskitislaama. Tämä on niin kuin, kapasiteetiltansa Skandinaaviassa siellä suurimpia joukossa. Mutta tämmönen paikka meillä on tislaamon puolella, mutta piskahdetaanko vielä tuossa tynnyrivarasta? Käydään katsomassa. Kyllä teidän tiellä passoo tislata. Pysähdyimme tässä matkan varrella. Täällä rupesi kaasu haisemaan. Miten tämä liittyy Kyrön tislaamoon, tämä biokaasu? Tämä liittyy tuohon meidän vähän laajennuksiin. Eli silloin alun perin, kun tuolla vanhalla puolella tislattiin, niin me lämmitettiin toi höyry, millä tislattiin sitten, tai lämmitettiin eteenpäin pannuja ja sillä tislattiin niin ihan niin kuin öljyllä siihen maailman aikaan. Mutta sitten kun tehtiin vähän enemmän kapasiteettia, niin todettiin, että tätä hommaa voisi vähän parantaa. Ja tehtiin yhteistyötä Epuan biokaasun kanssa ja tehtiin tähän tämä asema ja he tuo tähän biokaasuun. Ja tässä on nyt tankkausmahdollisuus autoille, mutta täältä lähtee myös putket tuonne toiselle puolelle. Eli aivan. Nyt meidän kaikki pannut lämpiää biokaasulla, mikä on sitten tästä Epualta. Sitten käytetään pelkästään tuossa tuotannossa niin, tai muutenkin yrityksessä niin vain tuulisähköä. Joo. Ja teknisesti tietää, että se tulee tuosta lähimmältä tuulipuistolta, mikä on noin reilu 20 kilsaa. Eli
0,9% meidän tuotannosta käytetystä energiasta on uusiutuvista, jotka on tuotettu 50 kilometrin säteellä Tislaamasta. Ainoa mikä on sitten se 0,1%, niin on toi meidän Valtra sitten, tai Valmetti tuolla, sen verran vanha se on Valmettia, niin sillä me ollaan tynnyreitä sitten. Siellä se on. 2018 me rakennettiin tänne vähän viskin varastoa ja Kyllä viskitislaamon varaston tarvitsee. kyllä, sitten jonkunnäköinen lato ainakin. Mitäs veikkaat, mitä puuta? Paha sanoa. Onko se betonia? No on erehyttävästi kyllä puun näköistä. Tosta näkee. Avantoarkkitehtien kanssa aloitettiin silloin yhteistyö ja siellä niin Ville Harasti kyseli, että onko mitään niin kuin vanhoja lautoja. Ja me ollaan aikanaan purettu founderiporukalla sellainen vanha lato, joka oli 200 vuotta vanha. Ja ne laudat säilytettiin onneksi, niin ne sitten paahdettiin ja hiottiin ja paahdettiin ja hiottiin. Ja sieltä saatiin syyt esille ja sitten siitä on tehty silikonimuottia ja siitä sitten läpivärjätyllä betonilla niin tuli tällainen viskilato. Istuu maisemaan kyllä Joo. hienosti. Tämä häipyy tänne. Kyllä, kyllä. Tämä on varmaan semmoinen varasto, että pitää ihan hyvät lukot olla. Joo. Oi mikä tuoksu. Voi kun saisi videoihin tuoksuu ominaisuuden vielä joskus. Ruvettiin Kalle ja Robertin kanssa miettimään, että millä me saataisiin 1000 tynnyriä tänne kellalleensa, että me saataisiin kaikista näytteet. Ja sitten pyöriteltiin ei vaihtoehtoja ja sitten hyllytoimittajan kanssa päästiin tähän lopputulokseen. Ja sitten kun saatiin suunnitelma valmiiksi, niin pidettiin sille seinät ympärille ja sitten muutaman kerran toteutettiin samaa tästä peräjälkeen. Täällä on lattialämmitys ja sitten jäähdyttämistä varten on tuossa ilmanlämpöpumppu. Aivan. Ja saadaan siis säädettyä jokaisen osaston lämpötila niin kuin ihan tarkkaan mitä halutaan. Joo. Ja sitten täällä on kostutin, tuolla on toi metallipömpeli. Eli kun määritellään tänne kosteusprosentti, niin sitten se kosteuttaa ilmaa tarpeen vaatiessa. Täällä on myöskin joka osastossa 2 etanolisensoria. Eli vaikka täällä nytkin on aika hyvät tuoksut, niin se enkelten osuushan, mikä puskee tuolta tynnyreistä läpi, niin on aika paljon. Niin sitten nuo etanolisensorit aistii se, että nyt on liikaa, tai me voidaan säätää se paljonko siellä halutaan olevan. Ja ne käynnistää ilmastoinnin ja poistaa sitten tuolta lattiatasosta sitä etanolihöyryä tarpeen vaatiessa. Sekin on vielä, että yleensä, no niin kuin etanolikin, niin lämpötilaerot ja kosteuserot on korkeuden mukaan kaikissa rakennuksissa. Eli teknisesti täällä alhaalla oleva tynnyri kypsyy eri olosuhteissa kuin Kyllä. Sen takia meillä on tuolla tuulettimet katossa, eli tuolla viskilät pyörii. No niin, kyllä. Vielä sitten. Se sotkoo sitä Just ilmaa sillä lailla. Eli käytännössä jokaisessa osastossa jokainen tynnyri kypsyy just niissä olosuhteissa, mitä me sille määritellään. Täällä ei mikään ole sattumanvaraista. Muuta kuin ehkä perustajat silloin tällöin. No se. Mutta onneksi ollaan saatu sellaista staffia tänne, että Niin, eihän näitä yksin tarvitse onneksi tehdä. Mut yleisimpiä lienevät pörpönit, mutta onko niin kuin minkälaisia tynnyreitä muita täältä löytyy? tuosta näkyy, että tuossa Ex-Bourbania on meillä aika paljon, sitten on muuttosalmea. Joo. Sitten tuolla on sherrypatteja ja tuossa on muutenkin vähän espanjalaista näkyy tuossa, kun on tuollaisia syvempiä reunoja, niin siellä on vähän erilaisia. Tuollakin sherryäkin näköjään. Sitten meillä on tässä pienimuotoinen pankki, eli me lanseerattiin Suomessa tällainen maatalouslaina, ehkä vähän järkevämmin sanottuna tynnyribondi. Eli meille voi antaa 5 tonnin lainan, ja se sidotaan täällä jonkun tynnyriin, ja siitä saa tällä hetkellä 7% vuosituoton, ja se sitten maksetaan takaisin 5 vuoden päästä, eli se 5 tonnia plus sitten 7% per vuosi. Sen lisäksi, että olette tislaamu, niin olette myös pankki. En vähän. Joo, se on yllättävän paljon siinä on pääomaa. Kyllä näitä muutamia täällä on. No joo, tähän varastoon mahtuu 1 000 000 litraa. Täällä on nyt ehkä vaan sellainen 600 000 litraa. Sitten meillä on toinen varasto vielä. Joo. Niin siellä on ehkä vähän enemmän. Siellä on ehkä joku 7. Meillä on sellainen 1,3 miljoonaa litraa nyt varastossa.
kypsymässä. Joo. No, voi että. Mutta on kyllä kokoa, kun katsoo tuonne päähän. Niin. Ja tämä tuoksu on kyllä mainio. Jos Kyrön viskit maistuu yhtään, niin tässä on kyllä jotain semmoista, että tässä on jotain kotoissa. Huhhuh. Nyt on kierrelty pitkin ja poikin. Kiitos Mikko jo tässä vaiheessa, mutta istahdetaan vielä alas tänne Kyrötalon mukaville sohville ja jutellaan hieman viskistä. Teille on nyt tullut tää Game of Thrones viski tai viskit ja se on Suomen mittakaavassa varmaan hyvinkin erikoislaatuinen tapaus, koska siinä on iso yhteistyökumppani Warner Bros. Niin kerro vähän, että miten tämä on lähtenyt tämä yhteistyö heidän kanssaan sujumaan ja mikä tämän taustalla on? No itse asiassa siinä niin oli mukava, että HBO otti meihin yhteyttä ja kyseli, että mitäs voitaisiin yhdessä tehdä. Eikö se meni näin päin? Mahtavaa! Onpa hienoa. Toteutusaikataulu oli poikkeuksellisen tiukka, että päätös tehtiin tuolla joulukuun alussa, että lähdetään tähän ja sanotaanko, että ei ehkä jokainen tislamo ehtisi siihen, että nyt on pullotti tuolla maailmalla. Joo. Kyllä se oli meidän organisaatiolta niin kuin tosi iso ponnistus myöskin, mutta haluttiin toteuttaa se ja toihan oli tällainen pienen pojan unelma kanssa. Se on lähdössä maailmanmarkkinoille ja sitten osa tulee Suomenkin markkinoille. Joo. Eli ensimmäinen erä, niin siitä on noin 5% tulee Suomen markkinoilla. Sitten niin kuin Jenkeihin menee eniten pulloja, sitten Kiinaan ja sitten Ranskaan, Saksaan ja sitten varmaan tuli, mitähän maita siinä tuli, Brittiä ja näin se. On kyllä. Niin, kyllä se nyt painottuu aika paljon tuonne ulkomaille. Katsotaan, jos saadaan tosiaan syksyllä sitten jotakin vielä tänne Suomeenkin, mutta nyt se painottuu aika paljon tuonne maailmalle. Nyt kun olet suomalaisen viskin matkaa tästä hyvin läheltä päässyt seuraamaan ja ollut iso osakin sitä ja niin kuin Kyrön kautta, niin miten näkisit, että suomalaisella viskillä menee maailmalla? No aika niin kuin mielenkiintoisesti. Ainakin näin omalta kohdalta voisi sanoa niinkin, että verrattuna skottitislaamoihin, niin monesti messuilla on käynyt niin, että moni on lähtenyt muista tislaamoista suosittelemaan meitä ja myöskin kuluttajat on ruvennut suosittelemaan meitä toisilleen siellä messuilla. Joo. Ja ehkä siinä niin kuin myöskin on se, että meidän neste on vähän erilainen, että sitten se saattaa poiketa siitä muusta porukasta, niin se jää hyvin mieleen. Mutta toinen on myöskin se, että aika monet skottitislaamot niin on siellä puku päällä ja on niin kuin hyvin tarkkaa se, että miten asioita pitää tehdä. Ja jätket on kylpytakeissa. Se herättää eri lailla huomiota. Ja sitten meidän tällainen founderikuva siellä taustalla, missä ei ole jätetty mitään piiloon, niin kyllä. Se herättää myöskin huomiota ja siitä tulee erilainen fiilis. Kyllä. Minkälaisia vaiheita ehkä suomalaisessa viskikulttuurissa olet tämän Kyrömatkasi aikana todistanut ja missä mennään niin kuin tällä hetkellä? Ja kyllä mä näen, että suomalainen viski on lunastanut sen tavallaan paikkaansa. Eli aluksi mekin oltiin liikenteessä, niin oli hyvin paljon sellaista skeptisyyttä, että mitähän se suomalainen viski, että maistetaan nyt sen takia, kun se on Suomesta, mutta ei välttämättä sen takia, että halutaan sitä maistaa sinänsä nesteenä. Mutta nyt niin kuin näkyy sen, että se uskottavuus on rakennettu ja yhtä lailla Teerenpeli ja Valamo ja kaikki muukin toimijat. Niin kuin me tehtiin vuosi sitten se kuusikkoviski, missä kaiken 6 tislaamon. Mikä on myös viskimikissä maistettu. Just näin. niin. Se blendattiin yhteen ja sitten ollaan tekemässä myös yhteistyötä muiden skanditislaamojen kanssa. Ja ison kuvan tavoite olisi luoda sellainen viskialue Skandinaviasta. Nordic whisky. Kyllä. Jos siihen saa sitten myöskin aluemerkinnän, niin se lähtisi erottumaan, että sellaisia just spesifioitavia yhdistäviä elementtejä kaikilla pohjoismaisilla tislaamoilla on aika vähän, mutta se innovatiivisuus ja tavallaan se uuden kehittäminen ja sen tyyppinen, niin se resonoi joka paikassa. Eikö Islannissa on joku viski, mitä niin kuin savustetaan jollain lampaan paskalla? Niin. Potia, joo. Mitä on saatavilla, niin sillä tehdään. Just näin. Että tämmöiset niin kuin paikalliset ilmiöt vaikka, ja sitten leppäsavustettu jotenkin, niin hei, miksi ei? Kyllä. Se viedään yhdessä sitä. Tuolla London Whisky Showssa niin viime vuonna oltiin jo yhteisosastolla. Että siellä oli 12 tislaamoa siellä Pohjoismaista ja nyt ensi syksynä tehdään sama juttu uudestaan. Mainiota.
Eli suomalainen viski on nousussa Kyllä. selkeästi niin kuin isossa kuvassa. Miten Suomessa nyt sitten, kun on suunniteltu tätä uutta alkoholilakia, mikä käytännössä mahdollistaisi myös niin kuin tislaamojen ulosmyynnin, niin siinä oli nyt tämä 100 000 litran tämä haamuraja, tai siinä lakiluonnoksessa siis, ja se jättäisi niin kuin esimerkiksi Kyrön kokoisen tislaamon pois siitä ulosmyyntioikeudesta, niin mikä niin kuin merkitys sillä olisi, että niin kuin saman Kyrön kaltainen tislaamo saisi myös sen ulosmyyntioikeuden? No, jos me peilataan suoraan Skotlantiin, niin Skotlannissa se vierailukeskustoiminta on liikevaihdoltaan se muistaakseni 200 miljoonaa vuodessa. Eli aivan massiivinen toimiala pelkästään siis viskimatkailu. Niin, kyllä. Ja jos me halutaan sitä avata tänne Pohjoismaihin, niin silloin täällä pitää olla ulosmyyntioikeudet. Mutta sitten taas, jos siihen tehdään koko raja, niin ei ole niitä vetureita, mikä imee sen porukan käymään. Nimenomaan, joo. Eli se on vähän niin kuin ampuu suoraan itseensä polveen, jos se muotoillaan noin. Jos meistä on apua siihen suomalaiseen viskikulttuuriin, niin mielellään tehdään se. Eli jos me saadaan vedettyä sitten vaikka Saksasta tai Afrikasta turisteja käymään täällä, ja sitten he lähtee kiertämään muita viskitislaamoja, niin sitä hyötyy kaikki. Ja se yhteistyö on jo niin kuin juurrutettu tähän yhteisöön, viskiyhteisöön, että tavallaan toivoisi, että siinä tehdään muutoksia. Että nythän se on rajoitettu kokonaistuotantoa. Se ei ole ehkä se järkevin lähestymistapa sen takia, koska sillä tuotantorajallahan pyritään nimenomaan myöskin suojelemaan suomalaista kuluttajaa. Ja meidän myynnistä Suomeen menee vain 40%. No niin, kyllä. Eli tavallaan se me oltaisiin reilusti rajan alla, jos ajateltaisiin vaan, että paljonko Suomessa myydään. Joo, kyllä. Ja nyt siellä on talousvaliokunta ottanut kantaa fiksusti, että se voisi olla niin kuin EU-alue, mitä niin kuin arvioidaan. Ja sitten jos viet Kiinaan tai USAhan tai vaikka Australiaan, niin niitä litroja ei enää katsota siihen, joka mahdollistaa sitten meille vähän niin kuin, me ollaan silti siinä rajalla, mutta sanotaanko, että ne kasvumarkkinat on meilläkin, niin Kiina ja Jenkit on niin kuin suurimmassa kasvussa. Kyllä. Ja just tämmöiset yhteistyöt, mitkä niin kuin yhtäkkiä voi avata isoja ovia maailmalle ja niin kuin myös viedä samalla sitä niin kuin kotimaista viskikulttuuria ja suomalaisia näitä innovaatioita, mitä Kyrölläkin tehdään, niin Suomessa on niin kuin uusi innovaatio, että hei, tislaamo voisi myydä omia tuotteita. Missä vaiheessa se niin kuin on tällä hetkellä? Se on menossa sosiaali- ja terveysvaliokuntaan vielä käsiteltäväksi ja toivotaan, että siellä korjataan sitä kohtaa, mutta toivotaan myöskin, että siinä lakiluonnoksessa on maininta siitä, että samoissa tiloissa on käytännössä aika mahdotonta tuottaa niin kuin kahden toimijan, joka sitten vaikuttaa esimerkiksi panimoihin aika paljon. Sanotaan nyt tuohon Seinäjoelle Mallaskoskelle, niin tulee joku muu panee olutta niillä laitteistoilla, niin kuin, että tekee omaa oluttaansa, rikastuttaa taas makumaailmaa ja kulttuuria, niin sitten se lasketaan siihen Mallaskosken litroihin ja tavallaan se siinä, sillä toisella panimolla, joka tulee sinne, niin ei ole mahdollista saada omaa myymälää ollenkaan. Eli se on rajoitettu. Ja sitten on toimijoita, niin kuin esimerkiksi Valamossa, niin siellä tehdään kirkkoviiniä ja tislataan samoissa tiloissa, jolloin taas litrat lyödään yhteen, jos niillä saa olla vain siis yksi niin kuin myymäläkin. Mutta sitten taas niin kuin, näitä on joka puolella Suomea on esimerkkejä. Ja jos toi menisi tommosenaan toi lakiuudistus, tarkoittaa ihan niin kuin, varmaan puhutaan miljoonissa, mitä pitää investoida tälle alalle uudestaan, se mikä on muutenkin kärsimässä. Joo, kyllä. Et korona vei jo ensimmäisen matonjalkojen alta ja inflaatiokriisiä on kärsitty tuossa 3 vuotta ja pienpanimoita on mennyt valitettavan paljon nurin ja maailman näkyy, että isoja tislaamojakin menee. Kyllä, ja just se, että se lakiluonnos ei ota myöskään niin kuin, tavallaan niin kuin juomakulttuurillisesti kantaa tai se niin kuin vastuunäkökulma ehkä, niin kuin vaikka vodkaa tai jotain tämmöistä, mikä on niin kuin väritöntä, mautonta ja vahvaa, niin mikä sen tarkoitus on? Nyt ollaan katolla ja murheet unohtuu. Mutta sitten se, niin kuin, mitä on viskikulttuurista ajatellut, että se ei niin kuin välttämättä ole
se ei ole se niin kuin päämäärä, että ollaan ihan tillintallin, vaan että niin kuin löydetään niitä uusia makuja. Että se niin kuin jotenkin juodaan laadukkaampaa ja niin kuin maultaan rikasta jotenkin niin kuin kirjoa, mitä viskikin on. Se on ihan järjetön se makujen kirjo. Jotenkin että sitten siitä rankaista, että niin kuin käytettäisiin alkoholia myös vastuullisesti. Tuntuu kohtuuttomalta. Joo, ja kun näkee, minkä kuluttajakäyttäytyminen on menossa. Eli jos me ajatellaan, että omassa nuoruudessa, niin kyllä katsottiin melkein sitä hintaprosenttisuhdetta aika vahvasti. Nyt näkee, niin opiskelijapojat on myös laivalla, niin ne ottaa sieltä sen napuepullon. Tai jotenkin muuta sellaista laadukkaampaa, että halutaan nauttia. Kyllä. Ja vodkan myynti niin tulee tonttiin kuin kivi. Joo. Siis ihmisten kulutustottumukset on luonnostaan menossa siihen suuntaan. Tällä hetkellä se ohjaus on myöskin sitä, että joka vuosi nostetaan alkoholiveroja. Sä et pysty tilaamaan tuosta viereisestä Alkosta kotiinkuljetusta, mutta sä voit Saksasta tilata rökkökuormallisen pihasi. Kehittymisen varaa Suomessa on varmasti tässä asiassa selkeästi. Joo, toivotaan, että tähän tulee myös niin kuin järkeä ja sitä, näitä niin kuin kaikkia matkailua, vastuullisuutta, makuja, näitäkin ajateltaisiin. Haluaisin kyllä nyt, kun on ainutkertainen tilaisuus, meillä on Tisla Kyrö Distillery Companyn perustajajäsen tässä, niin vähän puhua sinun viskimietymyksistäsi. Kerropa, missä viski on sinulle parhaimmillaan ja minkälainen viski ehkä? Hyvässä seurassa. Joo. Mä en ole koskaan oikein oppinut niin kuin alkoholin kulutusta yksinäni. Ja se on aina ystävien seurassa ja se on aina sellaisessa positiivisissa tunnelmissa. Se on ehkä se tärkein aspekti. Se on seurallinen juoma. Tätä mitä, niin tavallaan se, että mitä sitä voi tehdä, niin melkein mitä vaan. Itellä on, sit mun synkkä historia on ollut se, että mä oon itse asiassa nauttinut konjakeista tosi paljon, mutta sitten kun me ajauduttiin tähän ruisviskiin, niin sehän on sillä lailla, mä sanoisin, että skottiviski ja konjakin välissä on ruisviski. Totta. Et se yhdistää makeutta ja pehmeyttä, mutta sitten sillä on vähän enemmän niin kuin kulmaa. Ja runkoa. Mä oon jäänyt aika hyvin kiinni siihen ruisviskiin, mutta sitten... Arvatenkin. Mutta on sitten niinku sellaisia klassikkoja, kyllä mä niinku nautin Springbanksista ja Glenfarclasista, ne on ehkä mulle niinku Kyrön lisäksi sellaisia, mistä tosiaankin tykkää. Omista tuotteista onkin mahdotonta sanoa, että mikä niistä olisi paras, se on vähän niin kuin lapset riviin. Mutta sitten jokaiselle tuotteelle löytyy sitten se tavallaan yhtälö, eli just joku Kyrömaltista, niin teetpä siitä whisky sour, niin toimii, tai Olorossosta teet Manhattanin, niin aivan. Sitten Woodsmokeista niin old fashion ja on niinku... Kyllä. Ja sitten kun saa sellaisen sopivan koktailin, niin se voi parittaa myöskin ruoan kanssa. Kyllä. Eli menee sitten tavallaan stepin kautta siihen, että mikä toimii, toimii niin minkäkin ruoan kanssa. Viskimökissä on nämä makuparit olleet myös aika paljon tapetilla. Niitä pyritään aktiivisesti myös löytämään uudenlaisia, niin onko mitään mikä on vaikka jäänyt mieleen, että olipas tuo hyvä niin kuin tuon ruoan kanssa? Onpa hyviä kysymyksiä. Me ollaan tehty muutaman kerran siis viskidinnereitä myöskin täällä näin, että koko dinnerin ajan niin on tavallaan se viskiparitus. Mutta siitä on nyt yli puoli vuotta, kun mä oon viimeksi syönyt semmoisen, niin siellä oli niin kuin tiettyjen lihojen kanssa justiin se old fashion smoky. Niin, siellä on aika älytön kombo. BBQ-meininkiä. Just näin. Ja sitten taas niin, joku makeat ruuat ja se Manhattan siihen niin kuin jälkkärin kylkille vaikka niin Olorossosta, niin ai. Minkälaisesta viskistä te vielä niin kuin haaveilisitte täällä Kyröllä? Minkälaiset viskit te haluaisitte tehdä? Hyvä kysymys. Siinä on varmaan ton Geiri ja Kallen mielen sopukat tekee sitä työtä paraikaa, että mitä sieltä vielä tulee. Joka vuosi tulee vähän uutta, niin ensi syksynäkin on mielenkiintoinen juttu tulossa. Sitten nyt tämä Game of Thrones, niin kyllä on mielenkiintoista keksiä, että mitä seuraavaksi. Mutta tuo on mainio merkki, että tulee tuommoista, että on kiva tulossa. Tulee tämmöinen olo, että haluaa myös päästä ne viskit maailmalle, niin se on jotenkin, se on hyvä merkki. Siellä on
sellaisia kombinaatioita, siis meidän viskit toimii niin hyvin kaikkien makeitten viinitynnyreiden kanssa. Wood Smoke ja makeita tynnyriä yhdistää, niin siellä tulee joskus joko sellaista leijonapastillin sellaista tervaista fiilistä. Kyllä. Ja ai että siellä on vielä kaikkea kivaa tulossa. Mahtavaa. Niitä me jäämme odottamaan. 1000 kiitosta Niko tästä kierroksesta ja tästä jutustelutuokiosta. Toivottavasti joku jaksoi katsoa myös tänne asti. Eittämättä, jos on tällaista tietoa tarjolla, niin minä ainakin katsoisin. Kiitos kovasti, kuva kun olit käymässä. Kaikkea kivaa tulevaisuuteen Kyrölle ja Kiitos. tästä sitten jatketaan muihin suomalaisiin tislaamoihin. Ja kiitos vielä kaikille sisseille, jotka ei jaksanut koko reissun tätä katsella. Ja Kyllä. kaikille kaikkea hyvää ja mukavaa kesää. Ai että. Rukisia kuukausia. Ja maistuvia viskejä laseihin. Ja muistetaan vastuullinen nautiskelu. Se on hyvä sanoa vielä tähän loppuun. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia kovasti.